kansalaiset. Te olette jo eilen radiossa kuulleet ja tänään sanomalehdissä lukeneet ne rauhan ehdot, joiden pohjalla meidän on ryhdyttävä tulevaisuuttamme rakentamaan. Hämmästyneenä olemme saaneet kokea, miten Pietari Suuren harrastukset ovat heränneet henkiin Neuvostoliitossa. Taas uusiutui historiassamme monta kertaa esiintynyt ilmiö, että suuri osa Viipurin lääniä ja sen vapautta rakastava kansa tahtotaan irroittaa maamme yhteydestä, johon se kansallisella, historiallisella ja maantieteellisellä oikeudella kuuluu. Nämä kansalliset siteet ovat kumminkin niin lujat, että meidän on yhdessä kestettävä ja tasattava se kova kohtalo, joka heitä ja koko maatamme on kohdannut. Ja meillä täytyy olla kuntoa siihen, sillä Suomen kansa ja itsenäinen Suomi, kaikki ne kansallisina oikeuksineen, on sodan jälkeen voitu säilyttää lukuun ottamatta mainittuja alueita. Sen menetys on valitettava tappiomme, mutta voittopuolelle merkitsee historia sitkeän oikeustaistelumme, moraalisen voiton, jonka arvon suuruutta tuskin voimme vielä nykyhetkellä kyllin arvioida. Sodan vauriot ovat monessa suhteessa raskaat kantaa, mutta me luotamme siihen, että ne sivistyskansat, jotka tunnustavat puolustustaistelumme kantavat perusteet, katsovat velvollisuudekseen meitä tukea jälleen rakentamistyössä. Mutta niin suuriarvoista, kun on ollut jo tähän asti vieraiden kansojen apu, niin on tärkeintä luottaa omiin voimiimme. Elävä kansallinen yhteistunto on ollut voimamme taistelun melskeessä rintamilla ja rintaman takana. Ja se on edelleen luotettavin voimanlähteemme myöskin tulevaisuudessa. Kansamme voi luottaa siihen, että hallituksen tarkoitus on ollut kaikin voimin estää rauhan teolla Suomen kansan elinvoiman jatkuva tuhoaminen tässä voimasuhteistaan epätasaisessa taistelussa, johon yksin olimme joutuneet suurvaltaa vastaan. Kansamme sankarillista puolustamista ja rauhan ehtoja ajatellessa meidät valtaa syvä suru maamme silpomisesta. Mutta järkemme kehoittaa meitä kokoamaan kaikki voimamme yksimieliseen rakennustyöhön kulkiessamme eteenpäin tulevaisuutta kohti. Ja meillä on mahdollisuuksia rakentaa tulevaisuutta, sillä Suomen kansa on säilynyt. Valtiokoneistomme on koskematon ja suomalainen kansallistunto ja kunnia ovat jäljellä kirkastuneina ja entistä määrätietoisempina tulevista tehtävistään.